No niin, lämpimästi tervetuloa Helsingin evankeliumijuhlan lauantai-päivään, jotka olette siellä aulan puolella, niin tulkaa vaan rohkeasti tänne. Ja nyt kannattaa tulla aika eteenkin istumaan, niin tämmöinen keskustelutilanne toimii paremmin, kun saa sitä katsekontaktia niihin ihmisiin, jotka on paikalla. Eli tervetuloa tänne vaan sisäpuolelle. Mä oon Soili Haverinen täällä Lutherkirkolla teologina ja Sleyn Suur-Helsingin piirivastaavana. Meillä on tosiaan nyt erittäin mielenkiintoinen paneeli luvassa. Ja aiheena on sota ja rauha. Saako tai voiko kristitty tarttua aseisiin? Eli hyvin ajankohtainen ja semmoinen teema, jota moni varmasti tänä päivänä joutuu pohtimaan. Haluan toivottaa tervetulleeksi myös kaikki striimin kautta ja Radio Patmoksen kautta tätä paneelikeskustelua seuraavat. Tänään on sitten vielä lisäksi luvassa nuorille oma ohjelmaa tuolla alakerrassa 15.30 ja sitten kello 17 tässä Riemumessu ja sitten illan kruunaa vielä kotiinpalajien ja Juhani Tikkasen yhteiskonsertti. Eli erittäin hyvää ohjelmaa tänään tulossa. Mutta ennen kuin mennään eteenpäin, niin hiljennytään vielä rukouksia ja pyydetään siunosta tälle päivälle. Pyhä Jumala, rakas taivaallinen Isä, kiitos sinulle tästäkin päivästä. Kiitos siitä, että meillä on rauhan ruhtinas ja Herra, tiedät minkälaisten taisteluiden keskellä me kukin olemme tällä hetkellä. Pyydämme sinun siunaustasi tähän päivään ja johdatusta ja lohdutusta ja rohkaisua. Herra, ole siunaamassa kaikkia esiintyjiä tänään ja ennen kaikkea kaikkia, jotka tulevat tänne Lutherkirkolle tai seuraavat etänä näitä ohjelmia. Auta Herra, että Kristus saisi meille kirkastua tänään ja tulla yhä rakkaammaksi. Jeesuksen nimeen, aamen. Mutta nyt mä ojennan tämän mikrofonin Lukas Brennerille, joka moderoi tätä keskustelua. Ole hyvä. Kiitos paljon Soili. Hei, kiva kuulla, että tämä tulee striiminä kanssa. Mä en ehtinyt kotijoukoille sanomaankaan, ja nyt se emme striimin välityksellä terveinen sinne, mutta te, jotka tulitte mun kanssa autokyydillä Kotkasta, voitteko laittaa kotijoukoille viestiä, että hei, nyt striimi päälle, että täällä ollaan. Kiitos. On siis alkamassa keskustelu, sota ja rauha, voiko kristitty tarttua aseisiin? Keskustelijoina on teologi ja koti-isä Tommi Hakkari, tervetuloa. Tutkimusprofessori ja rauhan välittäjä Antti Pentikäinen ja pastori Jari Rankinen, tervetuloa. Kiitos. Lisäksi saamme haastatteluun sairaanhoitaja Anu Kankaan tässä keskustelun puolivälissä suunnilleen ja eräs henkilö, joka oli tulossa, mutta ei päässytkään, niin häneltä on videoklippi tähän heti alkuun. Onko se Soili pian valmiina, jos se lähtee pyörimään hetken päästä? Eli opiskelija ja reserviläinen Liina Simojoki. Hänen piti olla tässä keskustelussa mukana, mutta ei päässytkään tällä kertaa. Katsotaan ihan hetken kuluttua hänen videon. Joskus lukion ykkösellä mä sitten löin lukkoon, että lähden.
mutta mulla ei ole tätä ajatusta tosiaan ollut aina, että monesti niin kun on muiden naisten kanssa keskustellut aiheesta, niin sitten on kuullut sitä, että joo, että mä oon 6-vuotiaasta lähtien niin halunnut mennä armeijaan, mutta mulla ei tosiaan ole ollut, että kun on joltain isältä tai sediltä kuullut kaikkia horror-tarinoita, niin sitten mä oon ajatellut silleen, että huh, onneksi mun ei ole pakko mennä, että en kyllä meinaa itse mennä. Mutta sitten mä rupesin joskus yläasteella suunnilleen, niin mä rupesin miettimään mielessä silleen, että pitäisikö mennä, että olisiko ihan hullu idea. Ja sitten isältä siitä niin sitä aika paljon kyselin ja siitä ollaan juteltu ja hän on ollut aina sillä kannalla, että ehdottomasti kannattaa, että siinä ei kyllä ei menetä mitään, että siitä on, niin kuin, on tosi tosi paljon hyötyä ja on niin kuin ehkä semmoisia vähän erilaisia hyötyjä, jos naisena menee sinne. Ja todellakin niin kuin liputti sen puolesta, että kannattaa mennä, niin sitten jossain kohtaa niin mä ajattelin silleen, niin kuin, että no mennään sitten. Sitten siinä loppuvuodesta 2019 siis, niin pistin sitten paperit menemään tuonne aluetoimistoon ja sitten siinä 20 keväällä niin sitten päätettiin palveluspaikkaa sinne sitten menin, mutta yksi siinä oli niin aika monta semmoista monta syytä, mutta tärkeimpänä ehkä maanpuolustustahto ja sitä, että vaikka mulla naisena ei ole en ole niin kuin asevelvollinen, mutta mä oon maanpuolustusvelvollinen, niin sitten mulle se tuntui kaikista luontevimmalta sitten toteuttaa se näin. No miten, ootko missään vaiheessa katunut sitä päätöstä, että miten sä viihdyit siellä asepalveluksessa, että onko tullut sellaista, että olikohan tämä sittenkään viisas idea, mitä ajattelet tästä? En todellakaan kadu, enkä ole kyllä yhdeltäkään naiselta kuullut koskaan, että hän olisi sitä katunut, että kyllä mun mielestä antaa paljon enemmän kuin ottaa, että se oli oli muutenkin siinä jotenkin koronakevään jälkeen ja lukion jälkeen, kun oli kyllä tiedossa, mitä haluaa tehdä tulevaisuudessa, mutta että halusin kuitenkin pitää välivuoden, niin sitten se oli semmoinen mun mielestä niin kuin varsin virkistävää vaihtelua sitten sen ensimmäisen lockdownin jälkeen muun muassa sitten mennä sinne ja oli kyllä semmoinen, tai se on niin kuin paikkana semmoinen, kaikki ne semmoiset asiat, mitä siellä tehdään, niin ne on semmoisia, että niitä ei pysty siviilissä kyllä kokemaan. Niin oli ehdottomasti kyllä kokemisarvoinen juttu. No mites tänään, kun pohditaan tuossa paneelissa kysymystä, että voiko kristitty tarttua aseisiin, niin onko se joutunut tätä miettimään itse jossain vaiheessa, että onko oikein tarttua aseisiin, minkälaisessa tilanteessa se on oikein tai onko missään tilanteessa? Joo, kyllä sitä on tullut pohdittua sekä muutenkin yleisesti, että onko se eettisesti oikein ja sitten myös tietenkin kristittynä, varsinkin siinä ensimmäisellä viikolla, niin tosi paljon tuvassa siitä puhuttiin, kun sotilaspastori sitten tuossa tulokirkossa niin mainitsi siitä, että tämä on semmoinen asia, että jokaisen täytyy sitä miettiä ja jokainen ihminen tulee sitä täällä miettimään, että onko tämä niin kuin eettisesti oikein tarttua aseisiin sitten jossain tilanteessa, jos tarvii. Mutta mun mielestä tämä kysymys ei ole ihan täysin mustavalkoinen, että se ehdottomasti on oikein tai se ehdottomasti ei ole oikein, että se riippuu ihan siitä, mikä sun motiivi on. Mutta jos sä lähdet hyökkäyssotaan hyökkäämään johonkin toiseen maahan esimerkiksi aseilla, niin silloin se on väärin. Mutta sitten jos omien maiden rajoja tai oman maan siis koskemattomuutta rikotaan sillä, että sinne siis vyöryy vaikka vierasta maasta niin jotain armeijoita sinne tai muita tällaisia niin vastaavia uhkia, jotain niin kuin vieraanvallan uhkia, niin jos se vaatii sen, että pitää tarttua aseisiin, niin silloin se on mun mielestä se on tavallaan oikein tai se on siis välttämätöntä, koska sellaisessa tilanteessa, jos sua vastaan käytetään aseellista voimaa, niin ainut tapa ehkä selvitä siitä hengissä, niin on se, että tarttuu itse aseisiin. No mitäs nyt nämä viimeaikaiset maailmanmullistukset, niin onko ne tuonut uutta näkökulmaa tähän, että nythän eri tavalla ehkä voi olla konkretisoitunut se, että joskus voi olla tilanne, että oikeasti täytyy tehdä se tilanne, täytyy käytännössä tarttua niihin aseisiin. Minkälaisia ajatuksia sinulla on tästä tullut? Joo, sitä olen kyllä myös miettinyt tässä aika paljon ja minulla on ehkä entisestään vaan vahvistunut se ajatus siitä, että kyllä niin kuin jos tilanne vaatii sen, että sinua kohtaan käytetään tappavaa voimaa, niin silloin on oikein puolustautua sille siitä niin kuin käyttämällä itse tappavaa voimaa, koska jos sä et puolustaudu yhtään millään, niin selviytymismahdollisuudet on hyvin olemattomat. Et siinä kohtaa niin jotkut
kauniit sanat ja pyynnöt niin ei sitten enää riitä siinä kohtaa. Että et jotenkin, en mä tiedä, on niinku ehkä jotenkin valinnut niinku itselle se, että tavallaan semmoinen niinku pasifismi tai niinku semmoinen rauhanaate, niin se on monesti siis kaunis ajatus, mutta mut se ei niinku tällaisessa tilanteessa valitettavasti toimi käytännössä. Mutta kuitenkin, että ei sitä niinku kukaan kyllä koskaan toivoisi, että sitä joutuisi ikinä käyttämään tai että niitä armeijassa opittuja taitoja joutuisi käyttämään koskaan. Mutta että sen takia meillä on sitten maanpuolustus turvaamassa sitten meidän niin kuin alueellisen koskemattomuuden ja muutenkin sitä, että voi nukkua yönsä rauhassa. Että siltä varalta, että jos tarvii, niin sitten ollaan valmiudessa puolustamaan. Kiitos Liina Simojoki. Kiitos. Antti Pentikäinen, toimit tutkimusprofessorina ja rauhanvälittäjänä. Olet toiminut monenlaisissa erilaisissa konflikteissa ja rauhanvälitystehtävissä. Ei käydä niitä tehtäviä nyt läpi, olisi pitkä lista ja ehkä puuduttava kuulla, vaikka mielenkiintoisia ovatkin. Mutta kysyn vähän syvemmin, että mistä sinun halusi rauhan välittämiseen ja konfliktien ratkomiseen kumpuaa? Kiitos Lukas ja ensinnäkin kiitos kutsusta, tosi mukavat, että sain kutsun ja tulla paikalle. Mä luin tuossa isäni tämmöistä oma elämänkerta kirjaa, minkä hän tai semmoista kirjasarjaa nyt on kirjoittanut, josta yhden nimi on Synnyin talvisotaan. Ja hän kertoo siinä, että hänen ensimmäinen lapsuuden muisto oli siitä, että kun hän katsoi pirtin oven raosta ja siinä oli sotilassaappaat jonkun jalassa, kun se nukkui siinä, että ei ollut jaksanut edes saappaita ottaa pois, ja sitten sanottiin, että ei saa herättää, ja se on hänen ensimmäinen muisto isästä. Hän syntyi talvisotaan, ja sitten isä meni jatkosotaan ja vielä Lapin sotaan, ja sitten sieltä pikkuhiljaa palasi kotiin. Ja sitä kirjaa lukeessa mä oikeastaan niin kuin havahduin tähän ikään kuin yhteyteen, että mäkin olen 25 vuotta tehnyt sota-alueella töitä, mutta me ei ollut siitä oikeastaan koskaan niin kuin puhuttu, että kyllähän sen on täytynyt vaikuttaa niin kuin isään tosi syvästi. Että hän syntyi tosiaan talvisotaan ja isä oli siellä rintamalla ja niin kuin kaikki sen ajan lapsiin ja ihmisiin. Hänen isä oli pappi Rantsilassa ja hänen ei olisi tarvinnut mennä, mutta että isoisän veli oli tehnyt maanpetoksen ja isoisä koki sellaisen niin kuin syvän velvollisuuden tunteen lähteä vapaaehtoisena. Hän olisi jo talvisotaan halunnut lähteä ja sai määräyksen, mutta silloin kun hän oli matkalla rintamalla, niin tuli rauha. Ja oikeastaan niin kuin myös se, miten se isoisä vaikutti, että hän halusi ikään kuin lunastaa sitä, niin kuin hyvittää sitä hänen veljensä tekemää rikosta olemalla vapaaehtoisena niin kuin rintamalla niin pitkään kuin pystyi. Et sillä tavalla niin kuin huomasin, että se sota on ollut läsnä useamman sukupolven ja en tiedä, onko sillä ollut sitten vaikutusta itseeni, että on jotenkin halunnut myös sitä työtä tehdä, että sodat loppuisi, ihmiset voisivat palata kotiin. Kiitos. Tommi Hakkari, sinä olet koti-isänä, mutta toimit myös sitten Open Doors-järjestössä viestintäpäällikkönä. Miten sinun taustasi tähän aiheeseen liittyen, että voiko kristitty tarttua aseisiin? Onko tämän koti-isyyden ja Open Doorsin lisäksi jotain, mikä tuo sulle näkökulmaa tähän keskusteluun? Sodan ja rauhan teemat on toki ollut aina lähellä sydäntä. Mä sanon, että oikeastaan mun niin kuin lähtöpistet ja lähtölaukaus näille kysymyksille oli ehkä siinä 10-11 vuoden iässä. Oltiin vanhempien kanssa Auschwitzin porteilla. Nähtiin siellä ne lukemattomat määrät hammasharjoja, hiuksia, kenkiä. Ja pienen pojan niin kuin havahtuminen, että hei, että ne oli ihmisiä, ja näetkö näitä telotti oli sotilaita. Tämmöinen dramaattinen alku, josta oikeastaan nämä kysymyksen asettelut nousi. Ja siitä oikeastaan mennään sitä eteenpäin sitä tarinaa, niin sitten usko tuli henkilökohtaisesti hyvin tärkeäksi siinä murrosian loppuvaiheella siinä 16-17-vuotiaana. Ja siellä sitten Raamattua tutkiessa juuri tuli nämä ajatukset, nämä klasset kohdalle, että autuaita ovat rauhantekijät ja puhutaan paljon rauhasta ja Jeesuskin sanoo aina, että rauha teille. Ja joko tämä rauhan ajatus tuli hyvin henkilökohtaiseksi siinä
vaiheessa. Ja oikeastaan niin kuin sitä kautta sitten lähdin opiskelemaan teologiaa. Just opiskelin esimerkiksi antisemitismin historiaa, yksi tärkeimmistä kursseista, mitä ehkä siinä koulussa kävin. Ja muitakin tämmöisiä teemoja, missä sitten, mitkä varmasti valmisti mua myöskin mun tähän työhön Open Doorsa, missä me tehdään kristittyjen vainojen parissa työtä ympäri maailmaa, että miten voidaan auttaa kristittyjä eri maissa, joissa muuten sodan ja rauhan teemat on hyvin tyypillisiä. Nämähän on hyvin lähellä myöskin sitä problematiikkaa. Mutta tässä tämmöinen niin kuin lyhyt avaus siihen, että miksi nämä asiat on mulle hyvin tärkeitä myös henkilökohtaisesti. Kiitos. No, pastori Jari Rankinen, toimit Pyhän Sydämen kappelin pastorina Helsingissä. Pastorin eteen tulee varmasti kysymyksiä, että saako kristitty tarttua aseisiin. Ja sitä kautta hyvä, että olet tässä niihinkin vastaamassa. Onko jotain muuta, mitkä sun henkilöhistoriassa tuo näkökulmaa tähän erityiskysymykseen? Tässä on molemmat aikaisemmat kertoneet vähän niin kuin taustoja, niin mä kerron sen verran myös, että olen Pohjois-Suomesta Kemijärveltä lähtöisin. Ja muistan, että aika pienenä me käytiin varmaan useammankin kerran isän ja perheen kanssa katsomassa kahta muistomerkkiä. Toinen on siinä Kemijärven itäpuolella ja toinen pohjoispuolella. Ne liittyy siis talvisodan taisteluihin ja niissä yhteyksissä puhuttiin siitä, että hieno juttu, että oli niitä, jotka lähti silloin sotimaan ja meillä on tällainen maa, missä saadaan olla ja kasvaa ja elää vapaasti ja ihan hyvä meidän täällä on olla. Ja niissä molemmissa muistomerkeissä lukee, tässä auttoi Herra. Siinä kuvataan se tällainen niin kuin se taistelun kulkua, kerrotaan jotain Pelkosenniemellä ja sitten siinä itäpuolella Mäntyvaarassa ja sitten on tämmöisiä lumipukuisia sotilaita ja tämä lause niissä molemmissa. Ja se on jotenkin sieltä ehkä jäänyt niin kuin tällaisena pienenä poikana, että käytiin perheen kanssa katsomassa näitä. Ja sitten kun tuli se oma aika, että lukio oli käyty, niin se oli jotenkin semmoinen hyvin niin kuin luonteva ratkaisu, että varusmiespalvelusta sitten armeijaan suorittamaan. Ja meitä oli aika iso nuorten porukka seurakunnassa silloin, toivottavasti jo edelleen. Ja niin kuin sanoin, jotenkin semmoinen tietyllä tavalla niin kuin itsestäänselvyys. Aika paljon puhuttiin kyllä näistä asioista lukioaikana ja mietittiin, mutta kyllä varmasti kaikki miehet silloin, kun tätä naisten vapaaehtoista palvelusta ei ollut, niin lähdettiin sitten tätä velvollisuutta suorittamaan. Ja sen jälkeen sitten olen ollut armeijan kanssa tekemisissä. Jossakin vaiheessa olin sijoitettuna sellaiseen sodanajan joukkoon, että olin melkein joka vuosi kertausharjoituksia ja vaimo oli aika kyllästyneen oloinen niihin kertausharjoituksiin ja ihan syystä. Ja sitten olen tämmöisen reilun puolen vuoden jakson ollut Afganistanissa suomalaisten sotilaiden ja sanotaanko suomalaisten poliisien, koska heitä oli siellä kouluttamassa myös paikallisia, niin heidän pastorina hyvin tällainen, niin kuin koin, että hyvin niin kuin tärkeä ja kiinnostava tehtävä. Jos pitäisi kuvata omalta papiuralta, mikä on semmoinen puolen vuoden jakso, minkä muistaa parhaiten, niin varmaan sitten tämä siellä Afganistanissa. Kiitos. Tommi, lyhyesti. Jari kertoi siitä, miten pohdinnat sitten päätyi, että hän meni armeijaan ja lapsuudesta se kumpus. Miten sulla sitten se ratkaisu, kun sinne tultiin Auschwitzia ja muiden jälkeen? Niin, se oli aika kova paikka. Muistan, meillä oli semmoinen jumppasali siellä Sipoon yläasteella, missä me oltiin. Se oli parisataa nuorta ja siellä oli sitten minä ja yksi toinen, joka sitten ilmoitti, että no me mietin sivariin ja 198 meni armeija ja mä muistan, että se oli aika kova paikka. Silloin, tietysti siitä on vähän aikaa kulunut ja mä tein silloin sellaisen ratkaisun kyllä se oli pitkän pohdinnan tulos ja voin sanoa, että se ei ollut ihan mitenkään ihan yksiselitteinen ja helppo ratkaisu, mutta silloin tein semmoisen ratkaisun ja sillä tiellä ollaan, koska sitä muuten ei voi perua. Jos on siviilipalveluksen suorittanut, niin sitä ei voi perua, mutta armeijastahan voi ikään kuin luopua ja siirtyä tavallaan siviiliin. Tämä oli vähän tämmöinen kevennys. Joo, totta. Toimii vaan toiseen suuntaan, one way only. No hei, niin kuin Liina Simojoki tuossa totesi, niin on eletty hyvin erityistä vuotta ja
tuoreille reserviläiselle asiat on tullut pinnalle eri tavalla. Kuinka teille, hyvät keskustelijat, kuinka tämä vuosi koronasta ei ole päästy vielä eroon, mutta samana vuonna nyt Venäjä on hyökännyt Ukrainaan, Euroopassa on sota. Kuinka Venäjä hyökkäys Ukrainaan, kuinka tämä vuosi on vaikuttanut teihin? Ja ehkä yleisemminkin, kuinka havaitsette, että se on yhteiskuntaa, jossa elätte, vaikuttaneet Suomessa tai sitten Antti Rapakon takana Amerikassa? Jos vaikka aloitat, Antti. Joo, ehkä mä aloittaisin täältä ensin tarinalla ja sitten vähän, miten se itse vaikutti, mutta mun anoppini on Kuusamosta, vähän Kuusamon eteläpuolelta, ja hän on syntynyt toisen maailmansodan jälkeen, mutta hänen perheessään koettiin tai siinä lähellä sellainen tragedia, että partisaanit oli tullut ihan muutaman kilometrin päässä olevaan taloon, hänen vanhempien sisarusten koulukavereita kuoli siinä, ja se mitä perheelle tapahtui oli se, mitä Butsassa nähtiin, että saattoi siviileille tapahtua. Yksi otettiin vangiksi ja myöhemmin löydettiin tapettuna sitten lähempänä rajaa. Ja tavallaan hän kertoi siitä, miten tämä partisaanipelko aktualisoitui hänellä tämän sodan myötä, että hän alkoi nähdä painajaisia, että ne tarinat oli niin todellisia, että kun sinne sitten tuli Suomen armeijan sotilas vartioimaan tätä perheen kotia, niin oli nähty vieraita ihmisiä kuin pellon toisella puolella, eikä ollut varmuutta, oliko nämä niitä partisaaneja, mutta niin lähellä ikään kuin oli mahdollisesti ollut se tuho. Mutta itsellä niin kun ajattelen, että onkohan historioitsijat arvioinut, että noin 30 kertaa on jonkinlainen hyökkäys tuolta itäpuolelta tunnu ennen Suomen valtiota syntyä ja sen jälkeenkin, niin sanotaan, että sotatrauma pysyy 7 sukupolvia geeneissä, eli siirtyy niin kuin DNA:han, ja mä ajattelen, että se on niin kuin jokaisessa meissä suomalaisessa, ja mä ajattelen, että hyvin monet meistä koki sen reaktion siinä sodan jälkeen. Mulle se tarkoitti sitä, että tässä maassa varmaan reservissä olevat tai muut yhteiskunnan tehtävät niin on eri tavoin jatkuvasti miettineet, mitä se olisi, jos me joutuisimme yksin vastaamaan itänaapurin hyökkäykseen, ja mä muistan sitä, kun mä sitä asiaa mietin, niin mä rupesin niin kuin paperille laittamaan, että mitä jos Suomi olisi tässä tilanteessa, me toivoisimme ja pyytäisimme niin kuin muilta. Ja mä oon siis osin tämän Yhdysvaltain rauhainstituutin kongressialaisen instituutin työntekijä, ja mun yksi työkaveri on Yhdysvaltain presidentin läheinen neuvonantaja näissä asioissa, niin mä annoin hänelle sitten muistion. Ja mä huomasin, että se ikään kuin meidän DNA:ssa, geeneissä ja alitajunnassa ollut kysymys auttoi heitä jollakin tavalla siinä alussa niin kuin tavalla, joka ehkä heille itselleen ollut niin itsestään selvää, että missä tilanteessa Ukraina on ja miten siihen toimitaan. Ja olin kiitollinen, että sain siinä paikassa olla, koska aika moni niistä asioista sitten ikään kuin kaikki ennen mitä myöhemmin meni agendalle. Mutta että tavallaan ajattelin, että se on se suomalaisen ihmisen historiallinen muisti tuli esiin niin kuin sellaisena toimintaa ohjaavana. Jari, mitä sitten sun geenit 7 sukupolven takaa ja ehkä tästä vielä lähempää isien ja isoisien sukupolvi ja isoäitien sukupolvi, mitä ne toi sulla esiin keväällä? Mun omat vanhemmat on olleet sellaisia, niin kuin sanotaan, noin 10 vuoden molemmin puolin siinä jatkosodan aikana, että isä jollakin tavalla talvisodan muistaa, äiti ei juurikaan, mutta sitten sitä jatkosodan aikaa. Ja mitä he on kertoneet niistä vaiheista, niin kyllähän ne on tulleet niin kuin jotenkin niin kuin heidän puheitaan on jotenkin niin kuin ihan toisella tavalla käynyt läpi tässä nyt. Ainakin minussa on se muutos tapahtunut ja luulen, että useimmissa suomalaisissa tässä tilanteessa, kyllähän sota on ollut niin kuin hyvin kaukainen juttu meille. Minusta, että kun kertausharjoituksissa kerroin, että usein olen ollut, niin jotenkin tuntuu, että onhan tässä ihan kiva tämä viikko, 2 viikkoa olla ja mukavia ihmisiä tässä ja tehdään kaikenlaista ja näille saa vielä pastorina evankeliumia kertoa, niin tämähän on ihan kiva, mutta ihan tämmöistä tilannetta tulee koskaan, että näitä sitten jouduttaisiin näitä taitoja niin kuin oikeasti käyttämään. Että se on ollut niin kuin pitkälti se fiilis, mutta ei nyt kyllä enää ole se fiilis, että ja jotenkin ehkä ajateltu, että jos nyt Euroopassa soditaan, niin se on sitten tämmöinen ydinsodan kaltainen juttu, jossa ei voittajia ole. Mutta nyt Euroopassa käydään tämmöistä hyvin niin kuin perinteistä, raakaa
törkeätä sotaa, ja nyt Ukraina on siinä kohteena, ja ei ollenkaan niin kuin semmoinen niin kuin poissuljettu ja täysin kaukainen ajatus, että Suomessa voisi tapahtua jotain samaa. Ja sitten näitä miettii, että mitä siinä tilanteessa tekisi, jos meidän tilanteemme olisi samanlainen kuin nyt on Ukrainassa, tai mitä siellä Ukrainassa tehdään, että miettii näitä, että ketkä siellä on käyneet armeijan, saaneet koulutuksen, pitäisikö heidän olla lähtemättä sotimaan, pitäisikö antaa tulla. Ja varmaan aika semmoinen tavallinen ajatus tällä hetkellä on, että hyvä, että jaksavat ja taistelevat siellä ja menestyvät niin hyvin kuin ovat nyt menestyneet, niin kauhea asia kuin sota on. Okei. Mites teillä kotona? Mites meillä kotona? Niin. Hyvä. Kyllähän tämä ihan valtava shokki totta kai on, ja jos ajatellaan näin, että tässä niin kuin yhdessä kahdessa yössä monella ihmisellä, ketä on tuntunut, jotka on pitkään erilaisia asioita, ottanut vaikka tietynlaisia näkökulmia vaikka nyt johonkin NATOon tai tämän tyyppiseen, ne hyvin nopeasti muuttuvat. Ja onhan se näin, että uusi tilanne, hyvin brutaali tilanne, se kyllä pakottaa ihmisen uudelleen arvioimaan omia kantoja. Uudelleen arviointi. Antti, teillä onko uudelleen arviointia työyhteisössä tai kotona tehty? Kiitos Lukas kysymyksestä. Mulla tosiaan yksi pojista päätyi siviilipalvelukseen, ja mä silloin vähän yhden semmoisen vakavan sävyisen keskustelun kävin hänen kanssaan. Kysyin, että tiedätkö sä oikeasti, niin kuin missä me ollaan maantieteellisesti. Ja sitten sanoin, että kun sä oot antanut mun valita päiväkodista alkaen kaikki omat hommani, että älä nyt puutu tähän, että tämä on hänen valinta. Mutta hän tuli sanoa, että kyllä hän nyt ymmärtää, että jos niin kuin suuri osa suomalaista olisi päätynyt hänen ratkaisuun, niin täällä ei välttämättä olisi niitä edellytyksiä, mitä meillä on. Että kuulin tämmöisen, että eräs totaalikieltäytyjä, joka oli istunut siis vankilassa, eli tavallaan palvellut, toteuttanut sen, mitä hänen vakaumuksensa edellytti, niin oli nyt sitten lähestynyt armeija ja sanoi, että voisiko kuitenkin tulla vielä. Oli ikäisen verran, että ei ollut otettu ilmeisesti. Joo. No onko yöunnet menneet kotona vai perheenjäsenillä tai itsellä, vai onko voinut nukkua yönsä rauhassa? No jos nyt näin sanoo, niin pari ehkä ensimmäistä viikkoa meni aikamoissa shokissa kyllä, että täytyy sanoa, että itsekin on Inkerin kirkon työssä ollut mukana, tunnen paljon venäläisiä ja sillä lailla, että kyllähän tämä niin kuin, että se ehkä se läheisyys myöskin henkilökohtaisten kontaktien kautta. Ja sitten kun alkoi tulemaan näitä ukrainalaisia ystäviä, heitä muutamia tavannut ja tavallaan kyllähän se on semmoinen asia, joka kyllä meinasi mennä uniinkin. No, niin kuin Tommi sanoit, niin Jeesus toivotti rauhaa. Raamatussa on käsky, että älä tapa. Tosiaan semmoinenkin kohta oli, että Jeesus sanoi, että joka miekkaan tarttuu, se miekkaan hukkuu. Jos Jeesus, joka oli synnitön, Raamattu kertoo näin, jos häntäkään ei saanut aseellisesti puolustaa, niin miten ihmeessä me kristityt ollaan voitu perustella niin kuin aseiden käyttö puolustustarkoituksessa? Miten tähän on päästy? No mä jotenkin jos yritän ajatella niitä, että mitä se on lukioikäisenä mietti, kun tämä niin kun todentui enemmän, että on sinne palvelukseen lähtö ja taikka tulee se ikä. Ja silloin niitä pohdintoja kävi, ja tietysti sen jälkeen on käynyt ja aika monien kanssa keskusteltu tästä, niin jotenkin haluan niin kuin pastorina erityisesti lähteä Raamatusta liikkeelle ja kysyä, että kieltääkö Raamattu sotilaana toimimisen. Ja mä en sellaista Raamatun kohtaa kyllä niin kuin löydä, missä siis siellä Jeesus kohtaa sotilaita, hänen seuraajansa kohtaa, apostolit kohtaa sotilaita. Ja missään kohdassa ei sano, että hei, tämä homma kuntoon, että luovu tästä tehtävästä ja tässä tehtävässä teet väärin. Jopa niin kuin Johannes Kastaja, joka tällainen
karumpi saarnaaja, hänkin antaa vasti ohjeita sotilaille, kun he tulee kysymään, että mitä meidän pitäisi tehdä, niin ei sano, että jättäkää toi tehtävä, vaan toimikaa siinä tehtävässä oikein ja Jumalan tahdon mukaan. Eli en niin kuin löydä sille perusteluja, että kristitty ei voisi olla sotilas. Ja sitten kristit on pohtineet sitä, että jos voi olla sotilas, niin missä tilanteissa voi olla sotilas ja minkälainen sotilas täytyisi olla, jos kristitty on. Ja Liina tuossa insertissä kuvasi jotain sitä, että kristit on päätyneet näihin, aika tarkoinkin niin kuin määritelleet sitä, että ei minkälaista sotaa tahansa voi käydä kristitty, hyökätä toiseen maahan. Mutta jos puolustaudutaan ja yritetään välttää vielä suurempi pahaa ja puolustetaan toisia ihmisiä, Jeesusta ei puolustettu asein eikä kuulunutkaan puolustaa, hänen tehtävää oli se, mikä hänellä oli. Ja mä jotenkin niin kuin vierastan myös sellaista ajatusta, me sanotaan, että me puolustetaan uskoa. Että mä jotenkin vähän kartan niin kuin sellaista ilmasta, taistellaan kodin, uskonnon ja isänmaan puolesta. Että kodin puolesta voidaan taistella isänmaan puolesta ja voidaan taistella sellaisen isänmaan puolesta, jos on vapaus uskoa ja se on hieno asia. Mutta että uskoa ei aseilla puolusteta. Että Se on tämmöinen niin kuin toinen asia. Eli niin. Jos hiukan kerran, niin uskon puolesta ei pidä kuitenkaan niin kuin taistella. Uskon sota ei ole oikein. Näin ajattelen kyllä, että, ei, että jos sanotaan, että lähdetään niin kuin levittämään evankeliumia asein ja puolustamaan evankeliumia asein, niin silloin menee asiat pieleen. Ja siihen riittää Jumalan sana, että sillä pyritään puolustamaan sitä. Tommi, miten niin kuin uskon puolustaminen asein tai uskolla hyökkääminen asein, näkyykö se Open Doorsin työssä ympäri maailman jollain tavalla? Tämähän on ihan niin kuin sellainen peruskysymyksen asettelu. Tein itse työtä viestinnässä ja saan erilaisia raportteja, artikkeleita ympäri maailmaa. Ja tämä sama teemahan toistuu jatkuvasti. Että täysin ylivoimaiset joukot usein he itse asiassa on tämmöisiä puolisotilaallisia joukkoja, usein he eivät välttämättä toki ole minkään valtion tämmöisiä virallisia armeijan, mutta joka tapauksessa joissakin maissa myös armeija toteuttaa tietysti tämmöistä fyysistä vainoa, niin useinhan se tilanne on aivan käsittämätön. Pieni joukko kristittyjä ilman aseita ja toiset tulee aseilla tekemään tuhojaan. Niin kyllähän se näkökulma on aina, että miksi näin, mutta koska uskoa ei todella, niin kuin Jari viisaasti sanoi, niin sitä on aika mahdoton puolustaa asein, niin samalla lailla niin kuin Open Doorskin lähtee siitä, että totta kai me pyrimme auttamaan näitä ihmisiä, pyrimme auttamaan heitä siinä hädässä, mihin he ovat joutuneet, plus sitten tietysti isossa kuvassa varmasti siitä, mistä Antti pystyy paljon sanomaan, myöskin niitä rakenteita muuttamaan, että tämmöinen ei olisi enää mahdollista. Open Doorsilla ei ole siis mitään sotilaallisia joukkoja missään päin maailmaa? Ei missään nimessä, ja haluan nyt korostaa, että todellakin näin on, että ei minkäänlaista tämmöistä asetukea anneta kenellekään. No kuinka se sitten on, jos on tämmöisiä aseellisia, ja Anttikin voi tähän vastata, siis voiko rauhan keinoin aseettomasti niin kuin vastata aseelliseen hyökkäykseen? Voisi ehkä kolme näkökulmaa ottaa. Tämähän on hirveän hyvä kysymys ja Jari vastasi siihen tosi hyvin. Se niin kuin ensimmäinen asia, mikä mulle tuli mieleen, on vaikka nyt ajatellaan tämmöistä suomalaista arkitilannetta, että olisi niin kuin asuisi kerrostalossa, jos naapurissa vaikka ihminen, joka käyttää päihteitä väärin ja niin kuin päihteiden alaisena vaikka nyt tulisi sisään ja varastaisi ensin ja sitten rupesi mukiloimaan ja sitten rupesi hyväksikäyttämään ja kävisi siellä aina, niin eihän se niin kuin mun mielestä kristityn vakaumus erityisesti edellytä sitä oveen jättää auki tai olla soittamatta poliisille tai jotenkin katsoa vierestä, jos omaa perhettä lapsia kohdellaan kaltoin, että tavallaan se niin kuin tässä maailmassa, missä tällaista on, niin jotenkin sen asettaminen kristityn velvollisuudeksi tuntuisi kovin oudolta. Mutta sitten mä oon täsmälleen samaa mieltä molempien kanssa tästä, niin kun, että kun Jeesus sanoo, että jos sinä lyödään toiselle poskelle, niin käännä toinen, niin mä ajattelen, että se on niin kun hän tekee täysin selväksi sen, että niin kun Jumalan asiaa, hänen asiansa ei voi edistää väkivallalla, että se menee pieleen.
Että se on ihmisessä tosi nopeasti se ikään kuin pyrkimys hyvää asiaa edistää jotenkin vähän runnomalla. Ja mä ajattelen, että tämä on se niin kuin jokaisen kristillisen yhteisön, ainakin niissä, missä mä oon kasvanut, ja uskon, että teidänkin piirissä niin iso kysymys, että mitä on väkivalta. Se voi olla painostamista, se voi olla pahan puhumista, se voi olla eristämistä, se voi olla jotain muuta, joka satuttaa. Ja nämä on sellaisia asioita, jotka seuraa sitä Jeesuksen päätöksestä, minkä takia pitäisi puhua siitä, mikä on henkinen ja hengellinen väkivalta. Ja tehdä sitä työtä omassa piirissä, että näin ei tapahtuisi. Ihmisethän tekee virheitä, mutta että yhteisö voi opetella tavallaan toipumaan ja tervehtymään ja puhumaan niistä rehellisesti. Ehkä nyt pari asiaa tässä. Joo. Onko muukin mielessä, mutta jatketaan myöhemmin. Otetaan myöhemmin. Olisiko maailmalla parempi paikka ilman aseita? Olisiko maailma parempi ilman aseita? No, tähän voisi klassisesti sanoa, että olisiko maailman parempi paikka ilman syntiä. Totta kai se olisi. Valitettavasti minäkään en usko siihen, että se olisi ihan niin kuin realistinen kuva maailmasta. Mutta niin totta kai ilman muuta olisi. Mutta minusta oikeutettu sota, ja tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymyksen asettelu, minkä mä halusin tähän keskusteluun niin kuin nostaa, että se on välillä vähän veteen piirretty viiva. Mä otan nyt vaikka tuon meidän suuren itänaapurin, jonka nimeä ei varmaan saa mainita, eli Venäjän. Ja ajatellaan vaikka 2000-luvun alkua. Sinne valittiin semmoinen kiva Vladimir Putin setä. Ja monet muistan sen ajan keskustelusta ajattelin, että okei, tämä on niin kuin paljon parempi kuin ehkä ne vanhat. Parempia niin kuin Neuvostoliitossa ja Jeltsinki oli vähän niin ja näin. Ja hän on suuri ortodoksikirkon puolustaja, tekee ristinmerkinänä pääsiäisenä. Ja monet kristitytkin ajattelivat, että no, Venäjällähän on aika... Niin kuin nyt on aika hyvä kaveri siellä tulossa ja näin. Ja ajattelin, että no se on varmasti tosi hieno homma, että Venäjäkin vähän niin kuin ehostaa omaa armeijaansa ja kyllähän nyt kunnon ortodoksi kristit niin kuin menee sinne armeijaan. Ja 20 vuotta. Mikä on tilanne nyt? Nyt ei varmaan kovin moni ajattele ainakaan Suomen puolella, että hei, että kyllä jokaisen kristityn kannattaa sinne Venäjän armeijaan mennä. Eli tämä oli vaan semmoinen pikkusen provosoiva pointti siitä, että se, että meillä on legitiimi armeija, joka oikeasti tekee oikein. Se on hyvin oleellinen. Mäkin kannatan Suomen puolustusvoimia. Ja mun mielestä niin kuin asepalveluksen suorittamisessa ei sinällään ole mitään vikaa. Mutta sen pitää olla legitiimisen armeijan. Ja tässä sitten onkin se hankalampi homma, että kun nämä tilanteet muuttuu aika nopeasti, että mistä sä voit tietää, että sä oot niin kuin oikealla puolella. Ja tästä mä niin kuin heitän teille kysymystä. Tosi hyvä kysymys ja ehkä mä niin kuin ottaisin esiin sen, että Yhdysvallathan on, niin kuin, missä nyt pääsääntöisesti asun, niin valtio, joka ilmeisesti paria vuosikymmentä lukuun ottamatta on käynyt läpi historiansa koko ajan sotaa. Ja miettii sitä niin kuin henkistä ja fyysistä niin kuin hintaa, minkä siellä maksaa tietyt samat patriottiset perheet ja se aina perustellaan jollakin isommalla, hienommalla asialla ja sitten se niin kuin tuska. Ja kipu jää sinne yksittäisille ihmisille. Ja on tämmöinen termi kuin moral injury, se moraalinen haava, joka tulee siis siitä, että on tehnyt jotain, joka on vastoin omaa etiikkaa. Ja sitten vaikka sen saattaa joutua tekemään ja unohtaa siellä toiminnan keskellä, niin se jää herättämään, vahingoittaa ihmistä. Ja se on yksi vaikeimpia asioita toipua, että se mitä on joutunut tekemään tai tehnyt on ristiriidassa oman etiikan kanssa. Ja tässä tullaan just näihin sodan sääntöihin, että varmaan niin kuin Suomen puolustusvoimien on ollut aika selkeä asettaa tiettyjä pelisääntöjä. Nyt sitten tulevaisuudessa Naton jäsenenä me sitoudumme muiden NATO-maiden puolustamiseen. Varmaan Baltian maista tulee aika suuri vastuu Suomelle. Ja voi tulla jossain muualla NATO-operaatioita, jos mietitään mihin sodan käynti on siirtymässä. Lennokkien kautta, tämmöisten autonomisten aseiden kautta. Siis siellä voidaan joutua tosi vaikeita kysymyksiä ja päätöksiä tekemään. Ja tässä tullaan nimenomaan siihen, minkä mä oon huomannut nyt sitten kuitenkin hyvänä asiana Yhdysvalloissa Trumpin kauden lopulla, että tämä ikään kuin armeijan omaan itselleen ja lainsäädännön kautta asetettu niin kuin pelisäännöt pitivät heidät erossa politiikasta ja kuvaa sitä, että vaikka Trump olisi antanut määräyksen ydinaseen käyttämistä jostain muusta hulluudesta, niin he olisivat todennäköisesti vastustaneet sen nimenomaan näiden asetettujen pelisääntöjen puitteissa ja vaatinut jonkun oikeudellisen prosessin läpikäymisen ennen kuin he olisivat lähteneet toteuttaa sitä. Ja tätä kautta mun mielestä tulee hyvin tärkeäksi se, että meillä on sodan sääntöihin liittyvät pelisäännöt, jotka ohjaa sitä, miten suomalaiset toimii. Että se ei jää vain yksittäisen ihmisen valittavaksi.
Mutta on varmasti tulevaisuudessa eri asia olla Suomen puolustusvoimien palveluksessa, kun sitten sitoutua NATO-joukkojen nopean toiminnan joukkoihin tai muihin, jossa sitten on käskyvaltasuhteet ehkä toistu. Eli siis nyt niin kuin tähän asti on ollut aika helppo seurata, että minkälaisia sääntöjä Suomen puolustusvoimilla on, ymmärränkö oikein, ja se on niin kuin tässä lähellä. Mutta jos Suomi on liittymässä NATOon, pyrkimys siihen on, ja jos ja kun se tapahtuu, niin onko niin, että se on sitten paljon kauempana se, ne säännöt, joissa on tuolla korkeammalle, ne voi tulla korkeammalta kuin sitten tältä ihan valtiolliselta tasolta. Näinkö se on? No siis olettaisin, että tiedänkin, että jokainen maa päättää itse omasta osallistumisesta, mutta että sitten kun lähdetään niihin operaatioihin, niin niitä on varmaan harjoiteltu Afganistanissa, mitä se on olla muiden komennossa tarvittaessa, mutta että sodan käynti on niin kuin, se muuttuu tosi paljon niin kuin vaikeammaksi juuri näiden autonomisten aseiden ja muiden kautta, että siihen liittyvät säännöt on tosi, tosi paljon jäljessä usein siihen, miten aseteknologia kehittyy. No, Jari, olit rauhanturvaoperaatiossa Afganistanissa ja varmaan oli Suomen lippu sitten hihamerkkinä, eikö vaan? Tai jossakin esillä? Kyllä joo, Suomen lippu oli, mutta sitten oli myös NATO-tunnus, koska se oli NATO-johtama. Joo. No, onko nämä synkronoitu aivan yksi yhteen, että ei tule ristiriitaa nyt, että Natolta tulee ohjeet tai Suomelta tulee ohjeet, tai että Natolla on tämmöiset voimankäytön säännöt ja Suomella tämmöiset. Oliko ne saatu kauniisti sointumaan yhdessä? No mä sen verran ottaisin vielä takaisin tuohon Tommin niin kuin, erittäin niin kuin hyvään ja tärkeään puheenvuoroon, että onko tämmöinen niin kuin, että armeija muuttuu ja se ryhtyykin toimimaan niin kuin nyt Venäjä tuolla toimii. Jos mietitään, että millä tavalla kristit on miettinyt, että minkälainen on niin kuin oikeutettu sota, johon kristitty voi osallistua, niin kyllä se niin kuin varsin tarkoin on näitä niin kuin määrittelyjä tehty, että minkä tyyppinen sota se on. Ja jos joku haluaa hyvinkin tarkasti lukea, niin luterilainen pastori voi suositella roomalaiskatolisen kirkon katekismusta, jossa on listattu nämä asiat hienosti, että minkälainen on oikeutettu sota. Ja jos nämä uusia vai onko nämä vanhoja? Ne on siis vanhoja tietysti, mutta ne on nyt myös siinä uusimmassa katekismuksessa, joka on 10-20 vuoden takaa, mistä se nyt sitten on, ja on tietysti suomeksi myös. Ja jos sitä listaa katsoo, niin tarvitaan lähinnä niin kuin sisälukutaitoa, että voi sanoa, että Venäjä ei käy oikeutettua sotaa Ukrainassa. Tai kun Antti viittasi näihin Suomen armeijan tämmöisiin pelisääntöihin, niin on, niin kuin, voi sanoa, että niin kuin, se lista on myös niin kuin hyvinkin tarkka, mitä voidaan tehdä. Jos vihollisarmeijan sotilas antautuu, niin häntä ei saa pahoinpidellä. Siviilejä täytyy kohdella asiallisesti, ja jos on toisen omaisuutta, niin siihen ei saa kajota. Ja se on hyvin tarkka se lista, ja kun sitä listaa lukee, niin ei taida löytyä sellaista kohtaa, mitä nyt näyttää, että Ukrainassa ei Venäjä-armeija toimi sen mukaan. Antti, ole hyvä. Joo, mä voisin, Lukas, jos sopii, niin ottaa vähän toisen näkökulman, joka liittyy niin kuin työhön, jossa me tuetaan sovintoa, miten ihmiset voisivat elää yhdessä, ja siinä niin kuin nyt yritetään ymmärtää esimerkiksi kahta asiaa, aivotutkimusta ja sitten traumaa. Ja aivotutkimushan on niin kuin valtavan antoisa tässä näkökulmassa, että on esimerkiksi tutkimusta siitä, että millä tavalla ihmisen aivot reagoi sellaisen niin kuin kipuun, joka kohdistuu omaan ryhmään ja ulkopuoliseen ryhmään. Että oli kolme koehenkilöä, oli pariskunta ja sitten joku, jota he eivät tunteneet, kokivat, että se on niin kuin ulkoryhmäläinen. Niin kun ihminen itse sai sähköiskun, niin se sattui. Kun puoliso sai sähköiskun, niin se sattui melkein saman verran. Mutta sitten kun se ulkoryhmäläinen sai, niin rupesikin aktivoitumaan mielihyvä-alueet ihmisen aivoissa. Et meillä on tämmöinen niin kun ansa, sanotaanko, aivoissa. Eli jos koetaan, että joku ihminen on ulkoryhmäläistä, niin se sama asia, mikä sattuu itseään, niin tuottaakin mielihyvää. Ja tämä on tosi tärkeä olla tietoinen tällaisista, että me emme toteuta sellaisia asioita, jotka tulee jostain ihmisen selviytymishistoriasta. Mutta toinen on sitten tämä trauman vaikutus, eli siis jos puhutaan tästä vaikka 7 sukupolven sotatraumasta, niin ihmisissä aivot on sen tyyppisiä, että paras vertaus, minkä mä tiedän, on niin kuin elefanttia ohjaava kuljettaja, eli se kuljettaja on se tietoinen ajattelu.
ja elefantti on se tiedostamaton. Ja se on usein hyvin automaattinen reaktio, joka tulee siitä, mitä olet itse kokenut tai aikaisemmat sukupolvet on kokenut. Ja se on usein puolustusreaktio, joka pyrkii pitämään ihmisen turvassa. Nyt jos ihminen ei ole tietoinen näistä aikaisemmista vaikeista kokemuksista, niin hän on ihan tuuliajolla sen elefantin selässä. Mutta jos hän tietää ne reaktiot, niin hän pystyy ohjaamaan niitä, rauhoittamaan oman mielen, eikä aina reagoi niin kuin negatiivisesti pahaa puhuen väkivaltaisesti tällaisia asioita kohtaan. Ja nämä on todella tärkeitä asioita tulla tietoiseksi, ja sen takia myös tämmöisten niin kuin sotakokemusten käsittely tulee tosi tärkeäksi, koska muutenhan me toistetaan sitä samaa sykliä ja vihaa ja kostoa. Ja tämä on valitettavasti Ukrainan kansalla ja Venäjän kansalla edessä tosi kivulias ja vaikea ikään kuin tosiasioiden kohtaaminen yhdessä ja käsittely, jotta tämä koston kierre sitten, kun sille on tilaa, saadaan loppumaan. Ja varmaan edelleen meillä Suomessa niin sitä työtä tarvittaisiin. Et kyllä varmaan moni on huomannut asenteiden kovenemisen suhteessa Venäjään, jolloin on ihan ymmärrettävät syyt. Toisaalta niin kuin me on jouduttu elämään myös tässä sovussa, että jotain oppiakin ehkä täältä sitten voidaan antaa, kun se paine ja hulluus, joka ajaa sitä asiaa loppuun. Meillä on kotona 3 tyttöä ja monesti tulee riitoja heidän kesken. Ja mä oon hiukan koittanut semmoista, en tiedä pitäisikö ironiaa käyttää lasten kasvatuksessa, mutta oon käyttänyt semmoistakin välillä, että kun yksi on lyönyt toista ja sitten toinen on lyönyt takaisin ja sitten ensimmäinen on purru. Ja sitten mä oon sanonut, että hei, että nyt on taas sitten vanhemman vuoro, että nyt on sun vuoro purra, että ole hyvä ja pure. Ja sitten on taas toisen vuoro tehdä joku nipistys tai joku. Ja sitten mä sanoin, että sitten voitte jatkaa aika kauankin, että vuorotellen, että on reilua. Ja sitten mä oon pikkusen aikaa odotellut, että tuleeko sieltä, että pitäisikö sittenkin pyytää anteeksi. Jos ei sitä ole tullut, niin mä sitten sanoin, että toinen vaihtoehto, että pyytä sitten anteeksi, koston kierre loppuu. Yksilöiden tasolla tämä on ollut aika helppoa, kilttejä tyttöjä kuuluvat. Niin mites isommat joukot? Antti, sä oot tehnyt työtä isommissa piireissä kuin yksittäisten lasten kanssa. Miten koston kierre saadaan katkeamaan? No kiitos Lukas, kumpa mä olisin tiennyt tänne omia lapsiani kasvattaessa. Mm-hmm. Nyt oli aika hyvä vinkki, totta kai nyt, jos jollakin on vielä kinastelevia lapsia, niin tuo on aika hyvä vinkki. Juuri näinhän tapahtuu. Eli jos nyt otan Yhdysvaltain tilanteen esimerkiksi, niin kun on hyvä nähdä, että uhrikehä ja vahingontekijän kehä ruokkivat toisiaan. Et jos ajatellaan Yhdysvalloissa tätä rotujen välistä tilannetta, niin sehän on ollut koko ajan tähän asti taistelu. Eli mustat ovat taistelleet kansalaisoikeuksistaan. Kun Martin Luther King sai aikanaan äänioikeuden kansalaisoikeudet, niin valkoiset järjesti niin kuin taloudellisen epätasa-arvon jatkuvuuden. Eli aina iskettiin jostakin muualta, jatkettiin. Ja tämän taistelun ilmentymä on se, mitä nyt Yhdysvalloissa näkyy valkoisen ylivallan niin kuin osalta. Että sitä niin kuin juurisyytä ei ole koskaan käsitelty, mikä oli se niin kuin väärä kuvitelma ihmisten eriarvosta ja siihen liittyvä pelko niin kuin oma aseman menetyksestä. Ja tässä juuri tulee se niin kuin uhrikehän ja väkivallan tekijän kehän niin kuin ruokkiminen. Ja myös se on hyvä nähdä, että vaikka sä olet kaikkein niin kuin pahnan pohjimmainen, niin säkin saatat kiusata jotakin, joka voi olla pahimmassa tapauksessa oma lapsi. Eli se on niin kuin, sillä kehällä ei ole ihmisen kovin hyvä olla, on se sitten uhri tai pahantekijä. Sen takia yhteiskuntien pitää päästä sieltä pois. Ja siinä voi auttaa niinkin yksinkertainen asia kuin tarinan kerronta. Sitten jos on vähän vanhempia, tämä on itse omien lasten kanssa jotakin prosessoitavaa tai vanhempien kanssa prosessoitavaa, niin kokeilkaapa tarinan kerrontaa. Sanotaan, että tarinoita kertomalla ihminen on lähempänä toista kuin ikinä. Sopikaa, että molemmat kertoo oman näkökulmansa. Ja sitoutuvat kuuntelemaan ja sitten ei kinastella perää, vaan annetaan sen tarinan jäädä niin kuin hautumaan ja katsotaan, mihin se johtaa. Että ei ihmisen, sit se uudelleen toisen inhimillistäminen ja näkeminen, mitä kipua hän on kokenut ja surua, niin auttaa ikään kuin menemään ihmisinä yhdessä eteenpäin. Äsken puhuttiin hiukan sodan säännöstä ja palaan vielä siihen. Annoit Tommi esimerkin niin kuin siitä, että kristityt saatto hurrata, että nyt on tämmöinen hallitsija 2000-luvun alussa valittu Venäjälle, mutta ei niinkään enää. Kuka sitä sitten vahtii, että asevoimat tai valtiot ei mene liian pitkälle? Että jos me nyt hyvällä omalla tunnolla voidaan sanoa, että joo, Suomessa voi tarttua aseisiin ja voi mennä armeijaan, mutta milloin ei enää voikaan? Ja kuka sitä vahtii? Niin, siis tämähän on ihan älyttömän vaikea kysymys ja kyllähän minäkin tämmöinen harrastelija, no en mä mikään historioitsija, mutta joskus muutaman kirjan aiheesta lukenut, niin kyllähän tämmöisiin niin kuin halpoihin mennään jatkuvasti ja historiassa löydetään tämmöisiä esimerkkejä. Ja
vaikka jos ajatellaan tämän vainottuja kristittyjäkin, niin tietyt maat, niin siellähän tapahtuu aika nopeassakin aikataulussa niitä muutoksia, milloin sitten ikään kuin voidaan sanoa, että se hyvä armeija yhtäkkiä muuttuukin vaikka sitten niin kuin vainoavaksi tai pahuutta harrastavaksi armeijaksi. Että tämä on tosi vaikea viiva. Ja semmoisen vielä, jos ajatellaan, niin kuin, ajatellaan vaikka siviilipalvelusarmeija kysymyksen asettelua, niin tämähän on aina luksusta. Vain niissä maissa, missä on vapaa demokratia, missä on ihmisillä oikeuksia, niin on ylipäätään tämmöisiä kysymyksiä. Voitte käydä Pohjois-Koreassa kysymässä, että voisiko suorittaa sivarin siellä. Jokainen, joka pikkusenkin on rapsuttanut sen maan sitä pintaan, niin tietää, että et tietenkään voi. Että tämähän on aina tietysti myöskin tavallaan niin kuin etuoikeus, ja siitä etuoikeudesta ja vapaudesta pitää kynsin hampain myös kiinni. Mutta mulla ei ole tuohon vastausta, ja sen voin sanoa sen oman työni kautta, mitä olen ymmärtänyt, että maissa tapahtuu nopeassakin aikataulussa niitä muutoksia, jossa mä itse sanoisin, että tuossa vaiheessa asepalvelus olisi ihan perusteltua, mutta 10-15 vuoden päästä se voi olla hyvinkin ongelmallista. Antti ja sitten Jari. Ja mä muistan, että sinullakin oli haastattelu että tässäkin välillä, mutta mä kerron tämmöisen tarinan. Mä olin aikoinaan Martti Ahtisaaren avustaja ja me oltiin Jeltsinin aikana tuolla Moskovassa käymässä ja siellä oli sitten lehdistötilaisuus ja lehdistötilaisuudessa joku siviilipalvelusta tukeva järjestön edustaja kysyi, otti esille tämän, miten heitä vainotaan, he joutuu vankilaan ja heillä ei ole mielipidevapautta. Ja mä muistan sitten, kun nämä Jeltsinin ministerit siinä istuivat ja niin kuin nauroi vähän niille niin kuin avoimesti. Ja sitten Ahtisaari sanoi, että joo, että kun hän oli presidentti, niin hänen poika tuli hänen luokse ja sanoi, että mitä mieltä olet, että hän haluaisi omista periaatteistaan johtuen mennä siviilipalvelukseen. Että hän tietää, että kun sä oot ylipäällikkö, niin sitten tulee lokaa sun niskaan. Että hän voi kyllä mennä sen takia armeijaan. Niin Martti vastasi pojalle Markolle, että eikö se toimi oman periaatteen mukaan. Ja minä isänä seison sun rinnalla, vaikka siitä seuraisi minulle poliittista niin kuin taakkaa. Niin kuin seurasi hän haukutti ja mollattiin siitä, mutta tämä on niin kuin Suomen ja Venäjän välinen ero. Meillä on mielipiteenvapaus ja meillä on erilaiset instituutiot, oikeudet, tiedonvälitys ja muu. Et eihän sitä kukaan yksin voi päättää. Sen pitää olla terveen yhteiskunnan itsearviointia koko ajan. Tosi Venäjällä on nyt kuulunut ääniä, että siellä on myös korkeiden henkilöiden pojat vapautettu milloin mistäkin palveluksesta. Näin kuulin. Jari, ja sen jälkeen pyydän lavalle Anu Kankaan. Niin kuin sillä tavalla ajattelisin, että kyse on myös ihan yksittäinen kristitty on myös niin kuin vastuussa siitä, että mitä minä teen. Me ei voi sille, mitä toiset tekee tai mitä yhteiskunnassa tapahtuu, mutta mitä minä teen, niin sen joutuu niin kuin pohtimaan. Että mä tuossa johonkin lehteen kirjoitin artikkelin näistä asioista ja jotenkin, että allekirjoitan se edelleen sen, ei ole siis kauan aikaa, kun olen sen kirjoittanut, että jos mä olisin Ukrainassa, siinä tilanteessa, missä he siellä on, niin toki lähtisin, jos saisin kutsun ja olin saanut koulutuksen, niin puolustamaan maata. Pitäisin sitä, että kristitty voi näin tehdä, että siellä käydään sillä puolella oikeutettua sotaa. Ja pitäisin outona sitä, että jos joku sanoisi, että ukrainalaisten ei pitäisi tuolla tavalla puolustautua ja sotia tai että se ei sovi kristitylle toimia noin, niin sekin tietysti ajatus, jota tulee jollakin tavalla kunnioittaa, mutta jotenkin tuntuisi niin kuin oudolta. Mutta sitten siinä totesin myös, että jos olisin siellä toisella puolella, että olisin Venäjällä nuori mies, ja se tulisi kutsukortti. Tässä on hirmuisen helppo sanoa, ja oli helppo sanoa silloin, kun tietokoneen ääressä kirjoittelin artikkelia, kun ei se tilanne ole. Mutta pyytäisin kyllä niin kuin Jumalalta voimaa ja rohkeutta, sanoi, että en lähde, en voi tollaiseen sotaan osallistua, ei voi mitenkään pitää oikeutettuna sotana. Minkä verran he tietää sinne lähteissä, se on toinen juttu, mutta varmaan muutamassa päivässä, muutamassa viikossa moni asia tulee selväksi. Ja siinä tilanteessa yksittäisen kristin jopa pitäisi kantaa sitten se, olla sitten ties minkälaisessa venäläisessä vankilassa tai mitä tapahtuu, mutta hieno juttu, jos mulla olisi rohkeutta siinä tilanteessa sanoa, että en, tuohon en kristittynä voi osallistua. Eli kristityllä on aika iso vastuu. Myös yksittäisellä kristityllä on siis vastuu
seurata tilannetta. Puhutaan yksittäisistä ihmisistä Anu Kankaan kanssa. Anu Kangas, tervetuloa eteen haastateltavaksi. Anu, toimit sairaanhoitajana. Kerrotko, millä tavalla olet arjessasi tekemisissä sodan kanssa? No joo, mä oon tosiaan sairaanhoitaja ja teen töitä kiintiöpakolaisten kanssa. Teen semmoisia niin kuin traumatisoituneiden pakolaisten kanssa töitä, tehdään semmoisia arviojaksoja, missä me pohditaan, että miten voidaan auttaa. No, ootko työssä nähnyt sitten, että mitä sota aiheuttaa ihmiselle? No joo, kyllä näen päivittäin ja kuulen semmoisia kertomuksia ihmisiltä, mitä he kertoo sitten siitä sodan niin kuin vaikutuksesta. Ja näillä pakolaisillahan siihen liittyy niin kuin sinne lähtömaan tapahtumat. Siellä on ollut pitkään ehkä uhkaava tilanne tai on ollut vaaratilanteita. Ja siellä on usein monet on joutunut olla vankilassa, on paljon kidutusta ja on paljon menetyksiä. Yleensä sit se koko elämä sitten jää sinne kotimaahan. Ja sitten on se pakomatka, kun he lähtevät sitten sieltä pakoon, se yleensä tapahtuu tosi äkkiä. Voi olla, että yöllä isä herättää perheen, että nyt lähdetään. Ja se pakomatka on tosiaan vaarallinen, erityisesti jos on jotenkin semmoisessa kansaryhmässä, jota halveksitaan tai syrjitään. Niin se on tosi, tosi vaikeaa. Ja sitten tietenkin tänne Suomeen sopeutuminen, kun he pääsevät tänne turvaan viimein, niin sitten alkaa usein sitten ne traumat näkyä sitten täällä. Että on esimerkiksi unettomuutta. Moni kertoo siitä, että nukkuu 1-2 tuntia yöstä. Ja kun saa sitten sen unen viimein, niin sitten näkee niitä painajaisia ja elää niin kuin tavallaan kahta todellisuutta, elää sitä sotaa silloin yöllä ja sitten tätä uutta elämää täällä. Ja sitten arjessa näkyy paljon keskittymisvaikeuksia, on tosi vaikea oppia, heidän pitäisi oppia se suomen kieli ja se on tosi vaikeaa, että vaikka olisi niin kuin siellä kotimaassakin pitkälle kouluttautunut, niin sitten yhtäkkiä se muisti ja keskittyminen on haastavaa ja se hämmentää tietenkin tosi paljon ja tuottaa vaikeuksia. Ja sitten on niitä kipuja, niitä on niin kuin monenlaisia. Sitten tietysti jos on kidutettu, niin ne kidutuskivut tietysti ne on niin kuin kuvattavissa jollain lailla, mutta sitten on semmoisia traumaattisia kipuja, joista ei niin kuin oikein löydy syytä ja ne kanssa hämmentää paljon ja vaikuttaa arjessa. Monella tapaa siis. No miten sitten yksittäisinä kansalaisina tai ehkä erityisesti kristittyinä, miten me voimme suhtautua näihin sodan keskeltä tulleisiin lähimmäisiin? No kyllä mä ajattelen, että meille on kristittyinä annettu tehtävä. Että meidän kuuluisi kertoa ilosanoma että nämä ihmiset, jotka on lähtenyt sieltä kotimaasta, että heilläkin on kotimaa, missä joo, niin ei tarvitse anoa turvapaikkaa tai ei tarvi oppia kieltä tai hakea kansalaisuutta, että myös heille on niin kuin Jeesus valmistanut jo sitten sinne omaan kotimaahan paikan. Ja mä ajattelin jotenkin, että siellä kertoo myöskin se, että siellä ei ole sitä kipua ja siellä ei ole sotaa, että siellä ei ole niitä miekkoja eikä keihäitä, että niillä on joku muu tarkoitus sitten siellä ja mä ajattelin, että se olisi niin kuin jokaisen kristityn tehtävä. Kiitos Anu Kangas ja siunausta työllesi. Palataan vielä paneelikeskusteluun ja vedetään vähän yhteen, mitä on tähän asti juteltu ja miten tästä eteenpäin. Kysymys vielä teille kaikille, että miten teidän näkemyksen mukaan niin yksittäinen kristitty voi rakentaa rauhaa yhteiskunnassa tai siinä, missä sattuu sitten elämään, pienemmissäkin piireissä? Kysymys on avoin. Joku voi aloittaa. No, mulla on ollut sellainen raamatun sana aika
puhutteleva ja silmiä avaava ja tavallaan semmoinen niin kuin hyvin suuria syvyyksiäkin avaava, kun Jeesus lähettää opetuslapsiaan lähetystyöhön ja sanoo, että minä lähetän teidät niin kuin lampaat susien keskelle. Ja sitä niin kuin ajattelee tavallaan niin kuin järjellä, niin miettii, että jos niin kuin Jumalan poika tulee niin kuin tuolta, näkee sen vaivan, että tulee tuolta ja näkee vähän muutakin vaivaa siinä, niin luulisi, että olisi vähän niin kuin parempi strategia, että eihän tuosta niin kuin mitään tule. Että eihän lampaalla ole niin kuin mitään selviytymismahdollisuuksia susien keskellä. Että siitähän tulee teurastus. Että ja sit kuitenkin niin kuin palaa tähän väkivaltaan, että niin kuin hän selvästi sanoo, että se asia, mikä hänellä on niin kuin vietävänä, niin menee rikki, jos te lähdette viemään sitä voimalla. Ja mä muistan sellaisen maalauksen, minkä mä sitten etsin tuolta netistä, missä on niin kuin susilauma, ja sitten siellä on paimen takana, ne asetelmat on toisin päin, ja sitten se on niin kuin lammas siinä, niin kuin lammas koiran niin kuin paikalla. Ja niin kuin kivellä, ja ne sudet on niin kuin hämmentyneenä siellä. Ja mä niin kuin ajattelin, että mikä se vaikutusvalta on, mikä sillä lampaalla niin kuin on. Että ei se ole pakkovaltaa, se ei ole niin kuin millään tavalla niin kuin pelottavaa, mutta sillä on sellaista joku vaikutus. Ja mä sitä olen niin kuin paljon rauhanvälittäjänä miettinyt, että mä olen kuitenkin 25 vuotta tehnyt sota-alueella töitä ilman asetta. On tilanteita, missä mut on saatu tappaa, eikä mulla ole siihen mitään välineitä estää. Et tavallaan niin kuin mikä se rauha niin kuin on myös niin kuin maallisessa mielessä, joka voi vaikuttaa ihmisiin niin, että ne tulee siitä niin kuin voiman ja väkivallan kierteestä pois ja on jotenkin parempia itseään sen jälkeen. Mä ajattelen, että se on sellainen asia, mitä on niin kuin tosi hyvä niin kuin tutkia ja miettiä. Et totta kai sit, kun mennään niin kuin uskon kysymyksiin, niin siinä on vielä syvempi merkitys, mikä on se lampaan viesti ja vaikutusvalta. Jari, miten voi rauhaa rakentaa? Kyllä mä luulen, että nämä, mitä tässä nyt on nähty, koronaa ja tätä sotaa, niin toivottavasti se on laittanut meitä rukoilemaan enemmän. Ja iso merkitys on sillä, että rukoillaan. Että joskus vähän niin kuin vähätellään, että eikö nyt mitään muuta voi, tai et sä mitään muuta tee, kun istut kädet ristissä. Ja muutakin voidaan ja täytyy tehdä, ja tärkeää, jos voidaan tehdä, mutta rukous on iso asia. Ja ehkä me ei voida mitään muuta tehdä suhteessa Putiniin tai tuohon Ukrainan tilanteeseen, mutta rukoilla voidaan. Onko rukous muuten lisääntynyt, näetkö koronan tai sodan myötä, onko se lisääntynyt vai onko tämä tilaisuus valunut hukkaan meiltä suomalaisilta? No jotenkin tuntuu, että ainakaan mitään tällaista niin kuin suurta herätystä ei ole täällä Suomessa eikä ehkä läntisessä maailmassa näkyvissä. Ja jokainen voi tietysti kysyä niin kuin omalla kohdalla, että minkä verran on minun rukous lisääntynyt. Ja ehkä mun täytyy sanoa, että silloin kun jotain järkyttävimpiä uutisia tuossa näkee, niin vähän lisääntyy, mutta sitten se kyllä tahtoo melkein yhtä nopeasti unohtua. No sitten mä mietin tällaisia, että kun ei me moniin asioihin voida vaikuttaa, mutta ehkä me voidaan tuoda rauhaa johonkin niihin ihmissuhteisiin, mitä meillä on, mitkä on niin kuin meidän käsissä, niin onhan sekin iso asia naapureiden tai sukulaisten tai joidenkin muiden kesken. Tai ainakaan minä en olisi se sotiva osapuoli ja se, joka haluaa niin kuin tätä konfliktia jatkaa. Pieni juttu, mutta voi olla hyvin merkittävä. Tai jos meillä on, tulee lähelle Ukrainasta väkeä tai tulee pakenee Venäjältä väkeä, venäläisiä, niin miten suhtaudumme heihin. Ja iso juttu saada uskoa siihen, että Jumalalla on kuitenkin kaiken tämän keskellä kaikki valta ja hänellä on sittenkin langat käsissä ja on se taivaan koti, josta Anu tuossa muistutti ja sitä kohti ja Jeesuksen turvissa sinne. Ihan valtava asia tämän kaiken pimeyden keskellä tämä valo. Tomi, onko sulla lisättävää niin kuin tähän rauhan rakentamiseen? No ehkä semmoinen näkökulma, että aggressio usein lisää aggressiota ja vaikka nyt ajatellaan tämän Venäjän brutaalia hyökkäystä, niin kyllähän se on lisännyt ihan ainakin omassa lähipiirissä ja mitä on mediaa seurannut, semmoista aggressiivista retoriikkaa,
sitä kuuluisaa russofobiaa, mitä Putinkin tuli sinne pelastamaan ja auttaa meitä. Et jos me pystytään sitä niin kuin heräämään, että hetkonen, että mikä on meidän oma asenne, että meidän asenne on rukoilla ja niin kuin nähdä se asia, että ei se ole niin kuin vaikkapa tavallisen venäläisen nyt vika tämä homma. Ei se ole Suomessa asuvien venäläisten vika. Me voidaan sillä lailla omalla asenteella olla erilaisia. Mutta ennen kaikkea se, että me ei lähdetä siihen vihan aaltoon, siihen on hirveän helppo mennä. Ja mäkin tunnustan, se on niin kuin melkein päivittäin kiusauksena. Lukee jonkun oikein taas rankan uutisen, niin kyllä nyt vaan lisää rautaa rajalle. Ja sehän on se ihmisen normaali niin kuin tunnereaktio. Mutta Jeesus kuitenkin opettaa, että rukoilkaa vainojenne puolesta. Se on sitä niin kuin rauhantyötä. Monet sanoo, no joo, että siinähän rukoilet, että ei se mitään auta, mutta mä uskon, että meillä on kaikki valtias Jumala, joka todella voi ja jolla lopulta on kaikki hommat hanskassa. Aivan kohta on yleisöllä vielä mahdollisuus esittää kysymys tälle joukolle tai Anu Kankaalle, jos on herännyt kysymystä sodan ja rauhan aseen kantamisen teemoista. Mutta Antti sanoit, että olet ollut monessa tilanteessa, missä olet ollut niin kuin vaarassa tai että potentiaalisesti joku voi tehdä sulle pahaa tilanteessa aseiden edessäkin ehkä. Missä sinulla on turva silloin? Mikä se turva silloin on, kun sä oot siinä, jos ei sulla ole luotiliivejä eikä aseita eikä turvamiehiä? No on ollut luotiliivejä ja turvamiehiä, mutta kyllä tuo Lukas on tosi hyvä kysymys ja tosi ytimessään, niin kun mä kirkon ulkomaanapua johdin 15 vuotta ja vein meidät sota-alueille ja meillä oli lähtiessä 1 000 työntekijää hyvin epävakailla alueella, niin kyllä mä en ole siinä työssä selviytynyt, jos mä en olisi viime kädessä voinut ajatella, että siellä missä mun taidot loppuu, niin on kuitenkin varjelus. Mä pystyin rukoilemaan meidän työntekijöiden turvallisuuden puolesta ja silti yritin tehdä se eteen parhaani. Mutta mä haluaisin yhden tavallaan ehkä vähän niin kuin, en haastavan, mutta toisen näkökulman tuoda tähän tavallaan Jumalan kaikkivaltiuteen, joka on siis totta. Mutta että siis mä olin Uuttojan tämän massamurhan jälkeen käymässä tällä saarella, jossa mun tuttava ystävä oli vastaamassa pastoraalista hoidosta perheelle, joiden lapsia siellä kuoli. Ja hän kertoi näistä vanhempien kysymyksistä, kun kuljettiin siellä saarella. Ja hän kertoi vaikka, että vanhemmat kysyivät, että eikö Jumala nähnyt tätä, mitä oli tulossa. Että kun se oli tehnyt sen räjäytyksen siellä Oslossa ja lähti ajamaan näiden aseiden kanssa sinne Uuttojalle, että eikö Jumala olisi voinut vaikka niin kuin tehdä se auton vian, että se olisi mennyt betonirekan eteen ja kuollut tai valunut tieltä. Ja hän kertoi tämän vanhan testamentin niin kuin tarinan kautta puhuneensa heille tästä vedenpaisumuksesta, että Jumala kyllä niin kuin näki ja silloin hän vihastui ja hän puuttui siihen ja kosti. Mutta kun hän näki sen tuhon, niin Jumala lupasi, että hän ei tee sitä uudelleen ja sanoi, että kyllä Jumala näki sen ihmisen, mutta hän katsoi häntä ristin läpi. Hän näki sen rikkoutuneen nuoren pojan, joka joskus lapsena oli jäänyt rakkautta vaille tai mikäli oli Anders Breivikin vienyt tällä tuhon tielle. Ja ehkä tämä on hyvä niin kuin muistaa, että Jumala kaikki valtiudessaan on luvannut olla kostamatta ja jättää sen vastuun meillä ihmisillä toisiamme kohtaan. Että me ei voida pestä käsiä siitä vastuusta, mikä meillä on täällä. Ja jos Jumala puuttuisi kaikkeen, niin hän rikkoisi sen lupauksensa, minkä hän aikoinaan meille antoi, että hän ei kosta. Kiitos. Koston kierre siis katki. Nyt hyvä yleisö, jos teillä on kysymyksiä, niin Soili voi teidät tuoda mikin. Näenkö käsiä? Mä en nyt muista, missä se on, mutta Uudessa testamentista, että kosto on Herran. Että sitten paha saa palkkansa sitten maailman lopulla, kun Jeesus tulee takaisin ja sitten on nämä jutut, niin sitten silloin sitten oikeus. Joo, se kohtahan toki siellä on ja ajatus juuri, että älkää te ryhtykö kostamaan, että hakemaan tilaisuutta, miten saan ja maksanko vielä vähän korkojen kanssa. Ja nyt tarjoutuu tähän tilaisuus. Ihan erinomainen neuvo yksittäisten ihmisten suhteisiin. Kristittyä ainakin pitäisi noudattaa, kun se meidän siellä pyhässä kirjassa on. Ja voisiko kansakunnat, yhteiskunnat vähän ajatella myös siihen suuntaan, että ei kosteta ja makseta
ja sitten ollaan siinä, että toinen maksaa vielä lisää ja sanoa, että kostoo Herra, hän sitten maksaa niin kuin maksaa ja semmoisella aikataululla, millä hän katsoo hyväksi. Mua kiinnostaisi tietää, Antti, mitä tällä hetkellä, mikä sun semmoinen pääjuttu siellä Yhdysvalloissa on ja kuinka se etenee? Oletko niin kuin jotenkin tyytyväinen siihen prosessiin, missä saat olla mukana? Kiitos, Markku. Nyt tähän Ukrainan sotaan liittyen, niin mä oon tänään laittanut viestiä tälle samalle Bidenin neuvonantajalle siitä, että pitäisikö meidän maailmassa käynnistää uusi kansainvälinen sopimus ydinaseiden käytön ennaltaehkäisemiseksi, jossa ydinaseen käyttö, ydinlaitoksen käyttö, asetarjoitukset tai ydinjätteen käyttäminen tuhotarkoituksessa olisi välittömästi aina sodan julistus koko maailmaa vastaan, mutta siihen ei vastattaisi ensisijaisesti toisella ydiniskulla, vaan että luotaisiin sellainen laillinen järjestelmä, jossa tämä taho automaattisesti suljetaan kaiken kansainvälisen toiminnan ulkopuolelle ja menettää kaiken aseman, mukaan lukien YK:n turvallisuusneuvoston statuksen, ja pääsee palautumaan vasta sitten, kun he luovuttaa tämän päätöksen tehneet sitä varten perustun kansainväliseen oikeuteen. Saataisiko me sillä tämä ydinaseiden käyttökynnys niin kuin nostettua? Tällaista työtä yritän tehdä. Se toinen työsarka liittyy sitten tähän Yhdysvaltain omaan tervehtymisprosessiin, joka on niin kuin tavattoman vaikea. Siellä on 400 vuotta orjuuden seurauksia kannettu ja alkuperäiskansojen kansanmurhan seurauksia ja suurta halukkuutta näiden kohtaamiseen ei ole, että se maa voi siihen vielä hajota. Kiitos kysymyksistä ja vastauksista ja kommentista. Vieläkö on yksi kysymys? Otetaan vielä yksi, jos tuut hiukan eteenpäin sieltä ja Soili antaa sulle mikin sitten, jos kysymys on. Okay, thank you. This is not, anteeksi, siis mun piti puhua suomea nyt. Eli mä käänsin mun vieraalle äsken englanniksi, niin siitä johtuu tämä. Aivot ei ollut vielä valmiina, mutta siis me lähinnä kommentoidaan, kun me ollaan täällä tuolta kansainväliseltä puolelta tultu mukaan. Ja meillähän siellä on paljon pakolaistaustaisia kristittyjä, joita olisi tietenkin aina kiva, että myöskin tullaan sinne kohtaamaan täältä suomalaisen seurakunnan puolelta. Ja ainakin muistatte meitä rukouksiin siellä. Siellä tosiaan on nämä meilläkin nämä ihmiset, jotka kantaa sitä sodan taakkaa ja sitä kaipausta mukanaan, että ovat jättäneet kaiken sinne kotimaahan. Tässä on meillä mulla tänään mukana Roman, hän on Venäjältä ja hänen puoliso Jekaterina on ukrainalainen. Haluan antaa hänelle tilaisuuden nyt tähän kommentoida. Mä oon hänelle kääntänyt tämän teidän keskustelun. Niin Roman, you can speak. Terve. Yes, I do not speak Finnish, unfortunately. I don't know yet, or I will. So I just understand the Vena. Yes, I'm Russian, but I'm. I hope so. Hyvä venäläinen, and I said that way because I'm strongly against this unjust war. It not because my wife Ukrainian, because I really believe in that, and I can argue with. I have arguments in theology and rational arguments why this war is unjust. So I was a pastor and an elder in one Baptist community in Moscow. Now I'm former elder and I have to left my service in the end of this April because I encountered with, I would say, different opinion in my community of these events. So the most part of the, unfortunately, my brothers and sisters support Putin's policy. So, and we resigned with my wife, and now here. Now we just a tourist, and we try to figure out what next. So if you have any questions, I don't know, I have insights
of course, because I'm from Russia and I have a lot of information what there are going on in the business community, because I am former IBMer till IBM did wind down those business in Russia in this summer. And also I have some insights from the Christian, particular Protestant community. So if you have any questions, please be free and reach me. Thank you. Thank you. Ymmärsi vai miten? Jos lyhyesti kerrotaan, niin Roman on täällä vielä sitten hetken ja jokainen voi tulla kysymään itse sitten kysymyksiä, jos on tuolta Venäjän tilanteeseen liittyen. Et tosiaan hän tuossa mainitsi, että hänen siskot ja veljet myös kannattaa tätä Putinin agendaa ja myös mä satun tietämään, että heidän kirkkokin on siellä jakautunut kahtia, ihan tämä seurakunta, jossa he kävivät ja vaikuttivat. Ja he siis ensin tuli tänne meidän seurakuntaan vieraaksi tuossa elokuussa ja silloin tutustuimme ja itkettiin yhdessä tätä sotatilannetta ja sitten kun tämä Putinin liikekannallepano alkoi, niin Roman otti sieltä yhteyttä ja pohti sitä lähtöä, jolloin mä rohkasin heitä sitten, että lähtekää vaan tulemaan sieltä tänne. Ja tosiaan sen vuoksi tämä tilanne on nyt auki, että Jekaterina, joka on Hersonista kotoisin, niin hänen muu perheensä on jo Amerikassa ja tässä nyt vähän katsotaan sitä, että olisiko heidänkin syytä jatkaa sinne vai jäädä tänne. Ja tosiaan hänellä on sieltä paljon mielenkiintoista tietoa näistä kristittyjen tilanteista ja myöskin sitten bisnesmaailman puolelta, jossa hän on itse toiminut. Kiitos, että saatiin esittäytyä ja tervetuloa myös sitten, jotka haluaa, niin huomenna 11 sinne meidänkin puolelle kansainväliseen messuun. Спасибо большое. Kiitos. Haluan kiittää teitä arvon keskustelijat. Kiitos Jari, kiitos Tommi, kiitos Antti, kiitos Anu ja Liina videohaastattelusta. Annetaan aplodit keskustelijoille. And thank you Roman. It's not easy to say what you said, so I appreciate your integrity to say openly and it's a good time to seek for asylum if you need that. We have to remember that the biggest enemy of dictators is their own people, and we have to recognize their dignity and their need to speak up when the time comes. So thank you. Kiitos. Ohjelma jatkuu aivan hetken kuluttua nuorilla alakerrassa nuorten raamissa. Soili, kerrotko lisää päivän ohjelmasta ja miten sitten jatketaan? No niin, ensinnäkin lämmin kiitos teille kaikille myös Lukakselle. Todella mielenkiintoinen keskustelu oli, ja tähän löytyy myös, sit, jos haluaa jollekin suositella vielä tai itse kerrata, että mitä tässä keskusteltiin, niin Slayn YouTube-kanavalla on striimattuna tämä, eli sitä kautta voi sitten vielä uudelleen, ainakin itse aion vielä katsoa uudelleen, koska oli niin paljon hyvää asiaa tässä. Lämmin kiitos. Tosiaan nyt ohjelma jatkuu sillä tavalla, että tuolla alakerrassa, eli tuolta sivuovista alakertaan, niin nuorisolla alkaa puolelta pizzaraamis. Kuulostaa ihan kivalta, melkein tekisi mieli itsekin hiippailla sinne, mutta nuorille on pizzaraamis siellä Samuli Luomarannan johdolla. Tässä aulassa taas palvelee nyt aulakahvio, ja siellä on tällaista perinteistä evankeliumijuhlan herkkua tarjolla, eli riisipuuroa ja mehukeittoa. Eli riisipuuro ja mehukeitto, se on täysin laktoositonta, 5 euroa lautanen ja saa santsatakin. Ja sitten kaikkea muutakin herkkuu löytyy siitä. Sitten 5 tässä tilassa alkaa riemumessu. Oletan, että meillä on tupa aika täynnä, eli kannattaa tulla ajoissa paikalle. Mutta tässä välillä tämä tila nyt rauhoitetaan, koska tänne tulee The Road rakentamaan tekniikkansa ja tulee soundcheckit ja muut vastaavat. Eli tämä tila rauhoitetaan siihen valmistautumiseen, mutta 5 tosiaan tässä jatkuu sitten ohjelma. Lämmin kiitos kaikille osallistujille myös ja nähdään sitten 5. Kiitos. Mm-hmm.